Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 8. LEGO Indiana Jones 2 läpipelujaksoa. Viime kerralla jatkettiin täällä Kristallikallon valtakunta osa 3 parissa. Me pelailtiin aluksi autokenttä läpi, minkä jälkeen me käytiin menettämässä meidän Kristallikallon alkuasukkaille. Tällä kertaa meidän tie näyttäisi johtavan tämmöiseen pyramiidiin, tai ei tää ole varsinaisesti pyramiidi, mutta varmaankin joku tämmönen pyhätty, joten lähdetään katsomaan mitä täällä seuraa. Ainakin meillä on ensiksi tämmönen tanssi menossa täällä, joten joo, ja sitten me saadaan vastustaja peräämme, kuten tyypillistä. Ja joo, tosiaan, tässä videossa jälleen kerran porukka saattaa ihmetellä, että missä mun facecami on, niin tällä kertaa mulla olisi ollut kamera käytettävissä, mutta mä olin unohtanut saakin lataa mun kameran akun, eikä mulla ollut myöskään vara-akussa latausta, niin mulla ei tällä kertaa ollut mahdollista käyttää facecamia. Tottukaa taas vaan siihen. Mä pyrin kyllä siis aina kun mulla on niinku vaan, aina kun mä vaan saan facecamin käyttöön, niin mä pistän sen, mutta joskus saattaa käydä tällaisia inhimillisiä erehdyksiä ja unohduksia. Tälläkin kertaa siis mä tosiaan aina siirrän mun niinku kamerasta facecam-klipit tietokoneelle, niin mä tunnun siinä aikana niinku unohtavan aina ton mun facecamin, ei facecamin kuin kameran päälle, niin siitä kuluu vaan turhaa virta ja sitten sitä ei ole tässä kuvauksen aikana. No nyt laitoin tuossa kameran kiinni ja laitoin ekan akun latautumaan, että sitten ensi videoon. Ja tosiaan, jos ihmettelette, että miksi taas Indiana Jonesia, niin tosiaan meikäläisen piti alun perin nauhoittaa Crashia tänään. Mulla oli semmonen fiilis, että nyt lähtee vähän Crash Bandicootia, mutta kello on tällä hetkellä jo melkein 9:30. Ja mä oon sen verran väsynyt, että mä en oikeasti jaksa. Siis Crash on muuten aivan ihana peli, mutta se on niin haasteellista tasohyppelyä, että multa ei onnistu tässä väsymyksen tasossa. Eikä tässä niinku mielentilassa, tai ei voi sanoa mielentilassa, mutta mä oon vaan siis sen verran väsynyt tänään. Oon taas joutunut kaikkia tekemään, josta selitellään kohta lisää, että alkaa olla energiat näin iltaa kohden vähän lopussa. Se on tavallaan niinku näiden illalla nauhoitettavien videoiden huono puoli, että saattaa oikeasti olla aika väsynyt, eikä sitten välttämättä ole niin tällaiseen tyypilliseen selostukseen energiaa. Toki mä oon selostanut asioita niin paljon, että mulla ei oikeasti ole ongelmaa kuulostaa tavallaan silleen innostavalta ja mielenkiintoiselta persoonalta. Mutta joo, mä en itse asiassa ole aina realisoinutkaan sitä tai tajunnutkaan sitä itse, että tosiaan kun jokaisessa maassa on myös tämmönen taistelukenttä, niin tämähän itse asiassa on tämän maailman taistelukenttä. Tää ei vaan ole mun mielestä mitenkään kauhean kiva, että siis jos tätä rahaa tahtoo kerätä, niin näitä, mä sanon noita alkuasukkaiksi, mä voisin sanoa noita intiaaneiksi, tai inkoiksi, niin kuin mä oon varmaan pienempänä sanonutkin, mutta mä luulen, että se on väärä nimitys, joten vältetään virheellisten nimitysten käyttöä. Ja tosiaan tietty se olisi varmaan jonkunlainen tekniikka, että ekaksi tuhoaa tältä alakerroksista nuo kaikki alkuasukkaat, minkä jälkeen sitten kerään rauhassa rahaa, mutta mä tahan kerätä nämä rahat heti. Ja tässä on sen verran vähän tavallaan kerättävää, että me saatiinkin jo nyt tuo meidän täysraha. Mutta mua säälittää, jos mä joudun jättämään näin paljon tuhottavaa tänne, niin. Tuhotaan sitten tästä menemään kaikki. Siellä on varmaan vaikka mitä muinaisaarteita, jotka tää Jones vaan täysin tuhoaa täältä. Oikeastihan tää Indiana Jones on semmonen kunnon arkeologi, joka ei niinku hajottaisi yhtään mitään, ellei olisi pakko. Mutta joo, tosiaan, hei, kommentteja oli tullut taas tuohon 7-jaksoon, niin nyt lueskellaan niitä. Ja mä teen tällä kertaa sillä tavalla, että mä ekaksikin menisin pudottaa puhelimeni. Mutta niin, mä sanon tosiaan nyt aina, että kuka tämän kommentin on laittanut, ja mä pyrin lukemaan teidän käyttäjänimet oikein. Ilmari Rajamäki oli kommentoinut, että itselläkin on etäkoulua, muuten menee hyvin, mutta edellisestä läppäristä hajosi muuntaja. Siihen olinkin vastannut, että aivan kamala tilanne, jos sattuu muuntaja hajoamaan läppäristä, niin sitten ei valitettavasti pysty kauheammin läppäriä käyttämään, mutta hän oli sitten saanut myöhemmin uuden koneen, niin ei mitään ongelmaa. Leo oli sanonut, että etäkoulu on syvältä, jos on huono netti, ja tuo on totta, siis se on kyllä ikävää, että kun Google Meetin yli tehdään kaikki opiskelu tai Microsoft Teamsin tai mitä nyt ikinä käytetäänkään, mutta kuitenkin, että kun netti on niinku pääasiallisena opiskelupaikka, niin sitten jos on hidas netti, niin se on hankalaa. Mestari Spitta oli sanonut, että hyvä video, se on aina mukava kuulla. Synix oli kysynyt, että miten kauan mulla menee tehdä tämmönen Indiana Jones-video tai läpipelujakso. Ja tosiaan siihen, ja siis mä teen aina sillä tavalla, että mä vastaan myös ekaksi niin kuin kommentteihin tekstillä, mutta sitten sen jälkeen mä myös käyn niitä läpi videolla. Ja tosiaan mulla menee, siis jakson nauhoittamiseen menee aina niin kuin sen verran aikaa, kun tää ite jaksokin kestää. Mutta sitten pitiköhän tässä muuten tehdä sillä tavalla, että täytyy jotain kautta, eikö hei, mä en voinut nappaa noita keiheitä vaan nuilta suoraan, vaan niitä on täällä. Mutta niin tosiaan, jakson nauhoittamiseen menee aina sen verran kuin mitä mulla, tai mitä se iten videon pituus on, toki siitä lähtee se joku parikymmentä sekuntia alusta ja lopusta pois, kun meikäläinen käynnistelee pelit ja kaikki vastaavat. Mutta että nauhoittamiseen ei mene pitkää aikaa, sitten editointiin mä käytän semmosen noin puoli tuntia, mä katson videon läpi ja
katon, että kaikki tuota äänet on hyvin synkissä ja hyvin suhteessa toisiinsa nähden ja muuta vastaavaa. Ja sitten video uploadaamisessa mulla menee tuota valitettavasti noin 1,5 tuntia, koska mulla on ihan kauhean hidas netti. Eli jos lasketaan uploadaaminen mukaan, niin se on semmonen, sanotaan, että noin 2 tunnin prosessi, okei, vähän pidempään, koska itse nauhoittamiseenkin menee, mutta jos ei lasketa tuota niin kuin videon uploadaamista, niin sitten on semmonen 1 tunnin prosessi, eli kuvaaminen plus editoiminen. Näissä ei kuitenkaan mitään niin kuin ihan himo ihmeellistä näissä videoissa on, niin kuin saatattekin nähdä, että mä en tee näihin mitään tosi kovia edittejä, en oikeastaan niin kuin, en laske kuolemia, enkä oikeastaan jaksa edes editoida tässä noita kommentteja näytölle, kun niitä tulee niin paljon, siinä vaan menisi ihan hirveästi aikaa. Eniten menee yleensä siinä, jos mä käytän facecamia, niin mun täytyy niin kuin synkronoida facecamin kuva ja mun puheääni. Koska jos mä en synkronoisi, niin mun niin kuin puheääni tulisi 2 sekuntia tai vähän enemmänkin edellä siihen kuvaan nähden, se näyttäisi ihan typerältä. Mutta joo, sellaista sen editointihomman kanssa. Tässä on nyt vähän tukala tilanne lukea näitä kommentteja, joten mä vähän tänne puolelle itse asiassa menen tänne reunaan. Täällä voi noita perusalkuasukkoita mättää pataan. Marjonilla, kun on oikea vasen koukku. Jupe P.O. tai Jupe Poo, miten mun pitäisikään nyt lausua tuo, oli tuota sanonut, että tää tahti videoiden suhteen on tosi kova, jos pystyn pitämään sen. Ja hän olikin sitten kommentoinut, että mä voin Jupe Proon sijasta sanoa Jupe Pooksi. Ja joo, tosiaan siis tuota, mä oon pahoillani, jos mä luen oikeasti jonkun tuota käyttäjänimen väärin. Siitä saa mainita. Mullakin siis, kun mä niinku tosi hätäisesti yleensä luen nuo tuota käyttäjänimet, se kommentti on niinku pääasia. Sen takia mä en itse asiassa edes aina jaksa niinku tehdä sitä, että mä lukasen tuota sen käyttäjänimen. Joskus mä luen sen takia vaan pelkän kommentin. Mutta tosiaan, kun mä luen niitä tolleen pikaisesti, niin on paljon mahdollista, että mulle jää joku yksi kirjain pois tai tulee kirjaimia liikaa. Ihmisen aivot on vähän semmoinen typerä, että jos ne luulee, että joku asia kirjoitetaan, tai jo, niin, siis jos esimerkiksi tuommoinen PO, mä voisin hyvin olettaa, että siinä lukee pro, mä en itse tiedä miksi, se on semmoinen sana, joka mulle on niinku luontaisempi kuitenkin, niin ihmisen aivot sitten tulkitsee sen tosi helposti sanaksi pro, vaikka se ei oikeasti olisikaan, ja se on hyvin ärsyttävää, mä myönnän sen. Hei, nyt me päästään tuonne oksygenhappiukkeli, no ei sentään, kristallikalloukkelin luokse. Ja hän on täällä kahvittelemassa kristallikallon kanssa, eipä siinä mitään. Verneri Väärälä, ja tuon kanssa, jos on L ja R paljon, niin on hankala lukea. Ja tää kristallikallo näyttää muuten pelattavaa noita. Mutta niin, Verneri oli kommentoinut, että nää sun videot on tosi hyviä. Jos saisit valita, niin mikä videopelihahmo oisit? Se oli muuten tosi kiinnostava kommentti. Siis, mulla ei varsinaisesti niinku mitään yhtä tiettyä pelihahmoa ole, joka mä haluaisin olla. Mutta jos mä saisin, ja Oxley on tämän kaverin nimi, yritetään nyt muistaa se vielä. Mutta niin, jos mä siis saisin niinku päättää, niin Mario-maailmassa mä haluaisin ehdottomasti olla, koska se on vaan ihan hitsin siisti paikka, ja Mario-pelit on ollut aina niinku tyyli yksi ja mun lemppari videopeleistä, eikä vaan tyyli, vaan ne on aina ollut yksi ja mun lemppari videopeleistä. Ja en mä kyllä niinku toisaalta tiedä, että mulla ei ole mitään tiettyä Mario-hahmoa, joka mä haluaisin olla, olisi vaan siistiä päästä sinne maailmaan. Tai sitten toisaalta se nyt ei ole varsinaisesti videopelihahmo, mutta mikä tahansa Star Wars-hahmo olisi aina ihan mielettömän kivaa. Ja nyt hei muuten, jos mä en muista väärin, niin vaihdetaan tää mäkki tänne, koska me tarvitaan sitä hetken kuluttua. Lähdetään tänne kristallikallon valtakunnan viimeiseen tasoon, ja tätä tasoa voi muuten sitten varmaan jo sanoakin kristallikallon valtakunnaksi. Mutta joo, tosiaan toivottavasti tuota Verneri tuo vasta sun kysymykseen tuo mun kommentti. Mikäli mä joskus niinku vastaan liian epäselvästi, niin sen saman tuota kysymyksen tai kommentin saa laittaa toki uudestaankin. Mä pyrin aina vastaamaan niihin kaikkiin. Ja tietty mitä tarkemmin te kysytte, niin sitä tarkemmin mä siihen myös vastaankin. Eiku jaa, okei, me tarvittiin vielä Jonesia tänne. Käydäänpä hakemassa sekin. Mulla oli tää Oxley tuossa, kun sitä tarvittiin äsken. Ja se, tää on tässä maailmassa aina vähän huono, että joskus saattaa käydä sillä tavalla, että hahmo vähän niinku lähtee karkuun. Ja sitten täytyy hirveän pitkän kautta etsiä sen. Ja tuota Mr. Andrewilta oli tullut tosi pitkä kommentti. Mä lukasen sen ihan justiinsa. Mennään, tai itse asiassa ennen kuin mennään tasoon, niin mä lukasen sen. Tää on hyvä, kun mä en ikinä tiedä, miten mun pitäisi tehdä, mutta Andrew oli kommentoinut. Kun puhuit tuosta sun ikuisuusprojektista, niin tarkoititko siis kaikkia julkaistuja Lego-pelejä vai vain Traveller's Talesin julkaisemia? Vastaan, tässä oli siis monta kysymystä, niin mä vastaan yhteen kerralla. Elikkä joo, tosiaan sillä mun Lego-peli ikuisuusprojektilla meinaan, että vaan näitä Traveller's Talesin pelejä, mä rupean ihan kaikkia Lego-pelejä pelaamaan. Sitten siitä Oxleystä, jonka taustatarinaa et sanonut muistavasi, niin sehän oli Indin työkaveri ja tyyppi, joka oli sen Mäkin huoltaja sen lapsuudesta. Tämä Oxley tuli hulluksi, kun se löysi tämän kristallikallon sieltä paikasta, jossa ollaan, eli Akatorista. Ja sitten Andrew oli laittanut vielä etäkoulusta, että hän on itsekin etäkoulussa ja se on kyllä hyvin ärsyttävää. Andrew sanoi, että on tehnyt juuri jäätävän määrän fysiikan tehtäviä. Oi voi, siinä kyllä riittää. Ja joo, tuota,
Yellow oli kommentoinut, että noin sun facecamin reunat on hienot, ja siitä mä oon kyllä niinku kiitollinen. Mä oikeasti näin vähän sen vaivaakin siihen, että mä näin oikeasti vähän sen vaivaa. Tuolla on muuten joku UFO, lol. Mutta niin, jos mä nyt saisin sanoa tuota, niin mä näin oikeasti ihan semisti vaivaa siihen silloin, kun mä tein nuo mun facecamin reunat, ja se on kiva, että te arvostatte niitä. Ja mä joka videossa tein niistä aina oikean kokoiset ja muuta vastaavaa, niin siihen menee hetki. Juuso Kaisku oli kysynyt, että mikä on mun lempparihahmo tässä pelissä. Mun lempparihahmo on, tai niin, mun lempparihahmo tässä pelissä on tosi vaikea sanoa, koska tässä Indiana Jonesissa on mun mielestä tosi yhdentekevää, että millä hahmolla sä pelaat, sillä ei oikeasti ole juuri mitään väliä. Joten se, millä nyt sattuu milloinkin pystymään, niin sillä mä yleensä pelaan. Mutta ei ole mitään semmoista yhtä lempparia. Eemeli Virta oli, mä muuten pistän taas pausille. Niin, Eemeli Virta oli sanonut, että musta on tosi kiva, kun sä kerrot aina kuulumisiasi samalla kun pelaat. Siitä syystä sun videot jaksaa katsoa aina alusta loppuun. Kovin moni pelitubettaja ei tee sillä tavalla. Ja joo, kuten mä tosiaan niistä kuulumisista sanoin, ne toimii mulle kivasti sellaisena päiväkirjana sitä jälkikäteen. Sen takia mä oon aina tykännyt tosi paljon siitä, että mä vähän sen käyn mun kuulumisia läpi. Ja tää taso, tää Kristallikallon valtakuntataso, tää on aivan hanurista. Mä vihaan tätä tasoa. Tää oli mulle pienenä ihan pirullisen vaikea. Mä muistan, että joskus äitien päivänä mä olin ihan hirveän viha, niin kun mä en oo päässyt tätä läpi ja jonkun puoli tuntia yrittänyt hakkaa tätä. Tässä tulee seuraavaksi semmonen kohta, joka, mä en vaan tiedä, se oli mulle pienenä jotenkin tosi vaikea. Ja tää on muutenkin paljon tarkkuutta vaativa taso. Ja tässähän tuo täysraha on semmoinen, että se täytyy aika lailla heti alusta saada, tai sitä ei kyllä jälkikäteen pysty saamaan. Ja tässä oli mun mielestä aika tarkka tää täysraha, että sun täytyy just 28 tonnia saada. Mutta niin tosiaan siis, tässä vaaditaan vähän sen ajoitusta, kun tää tosiaan tää Agents Palko lyö näitä palikoita alas, koska se on nyt sähköistynyt kristallikallon voimasta nähtävästi. Ja nyt meidän pitää sitten niinku oikealla ajoituksella hyppää sen päälle. Ja tää oli oikeasti, tää oli pienenä vaikea, varsinkin kun tuo tietokonepelaaja ei taas tee yhtään mitään, niin se on sitäkin haasteellisempaa, koska tässä joutuu koko ajan vaihtelemaan hahmoa. Ja sitten kun nää menee aina vähän minne sattuu. Mutta tää on mun mielestä vielä ihan helppo vaihe, ja nyt varmasti vähän vanhempana näin. Okei, jos mä en täysikäisenä tätä tasoa meinaa päästä läpi, niin mä suutun itselleni, koska mä en ole niin huono tässä pelissä. Ja tää ei ole niin vaikea, koska tää on hyvänen aika lastenpeli. Nyt muuten voi tulla vähän sen kiire, mutta mä kyllä, en kerännyt ihan tuonne. Mä että tuo Marion jäi seisomaan tuonne päälle, ei olisi yllättänyt. Mutta joo, tää eka vaihe on vielä aika helppo, mutta seuraavassa vaiheessa, kun täytyykin alkaa jo vähän taktikoimaan, niin mä muistan kyllä, että viimeksikin, kun mä oon pelannut tätä, niin se vaati ongelmia. Mutta joo, hei, kuulumisia tälle päivää. Mä oon kirjoittanut tänään taas aika paljon. Yllätys, yllätys. Mä oon muun muassa olen tällä kertaa äikän tekstiä. Siitä äikän tekstistä mä puhuinkin viimeksi ja mä sain sen jo valmiiksi tällä kertaa. Tai tässä itse asiassa tänään aamulla. Se on nyt niinku mun pitää vielä tarkastaa se, mutta se on niinku tarkastuvusta vaille ihan täysin valmis ja viimeistelyä vaille. Mutta joo, tosiaan tämä kohta, tätä mie vihasin pienenä. Tämä siis toimii sillä tavalla, että pitää ekaksi Marionilla hyppää niin kuin jonkun tämmöisen laatan päälle. Sitten sun pitää ottaa Jonesilla kiinni ja yrittää pudottautua siihen oikealle laatalle. Tämä vaatii yhtään valehtelematta oikeasti ihan älyttömän paljon tarkkuutta, koska tässäkään pelissä ei aina ole valitettavasti ihan tarpeeksi perillä siitä, että hei, mun ei pitänyt Marion vangita, anteeksi sua, pompippa pois siitä vapaaksi. Mutta niin, tässä näille niinku platformien päälle pudottautuminen ei ole oikeasti ihan hirveän helppoa, koska mun mielestä tässä pelissä on aivan jäätävä hankala hahmottaa syvyyttä. Se on ikävä asia. Ja tosiaan tuota kannattaa muuten käyttää tuota kikkaa välillä, että hyppää ja lyö suoraan, niin se indi tarttuu silloin ruoskalla tartuttavissa oleviin kohteisiin. Hyvä, mä sain senkin jo räjäytettyä. Ja nyt, mun mielestä tää vika toimi sillä tavalla, että nyt kun mä jään se ei ollutkaan vielä vika. Otappa Jones kiinni. Ota kiinni, no ei, mä en saa käyttää tätä ruoskaa enää. Jos sä otat siitä kiinni, niin kuin näin. Ai se ei saanut. Että tää on ärsyttävää, nyt mä edes saanut sitä kiinni. Just tätä mä meinaan, että tässä on paljon tämmösiä typeriä pikkujuttuja, joiden takia tää oli mulle tosi vaikea pienenä. Ainakin näin mä muistelisin. Toki mä olin pienenä yleensäkin aika huono videopeleissä, että ei siinä. Ja nyt tuokin on niinku tosi raivostuttavaa. Tuo ei voi pysyä tuo tietokone tuolla niinku päällä, vaan se tulee sieltä jossain kohdassa aina väistämättä pois. Okei, niin mun on vaan pakko tehdä sillä tavalla, että mä eka hyppään tähän ja sen jälkeen yritän. Okei, nyt mä edes kerkeä siihen, mä menin väärän päälle. Että mä vihaan tätä tasoa. Just tää kohta, mä en vaan, siis hyvin kamala. Jos tää olisi niinku kaksinpelinen, niin se olisi helppoa, kun tuo toinen kaveri voisi vaan pysyä tuolla. Mutta nyt kun tuo hyppii vähän väliä pois tuo Marjan tuolta, niin mä en tykkää siitä. En yhtään. Pääsisinköhän mä, okei, nyt mä taidan varmaan jo yltää Jonesillakin hyppäämään siihen.
Ja sitten siis niinku, mä en tiedä, miksi tuo tietokone on tehty noin tyhmäksi tässä, että tää ei voi tuota, niinku automaattisesti tulla tuo kakkospelaaja. No nyt mä saan se hyvä. Itse vieköön meinas mennä motivaatio tuossa. Ei nyt kovin pahasti, mutta vähäsen kyllä silti. Ja nyt tää ukkeli saa vaan niinku lisää kierroksia. Tää on aina ollut hyvin hämmentävää, koska mä en, siinä elokuvassa ei sentään ehkä ihan tällä tavalla käynyt. Tää vaan niinku suoraan kuuli siitä kristallikallon voimasta tuossa palko. Mutta joo, ES-niminen käyttäjä oli kommentoinut, että nämä videot on viihdyttäviä, koska vastaat kommentteihin, niin ei ole tylsää. Ja sitten tuota, ES oli vielä laittanut semmoisen kysymyksen kuin, että minkälaisia videoita on mukavinta kuvata. Tuohon mä olinkin vastannut, että tuota, mun mielestä, no siis mä oon aina ollut itse pelivideoiden tekijä, minkä takia sattumoisin pelivideot on mun mielestä kohtuun mukavia kuvata. Muissakaan videoissa ei ole kyllä yhtään mitään vikaa, mutta pelivideot on ollut aina vaan semmoinen niinku ehdoton lemppari asia. Niitä on vaan kiva tehdä. Koska pääsee, näissä pääsee tekemään kaikkea, mistä mä niinku yleensäkin tykkään. Mä saan puhua, mä saan pelata, mä saan kommentoida ja mitä nyt ikinä mä voinkaan tehdä. Tässä saa tehdä niinku periaatteessa kaikkea. Puhuminenhan se on parasta, kun, ja sen takia myös tykkään näistä tuota selostetuista videoista kaikkea eniten, kun saa tuota, mä saan puhua. Puhuminen on ollut mulle aina tosi vahva osa-alue, ja mä nyt voin ihan myöntää, että mä osaankin puhua. Niin se on kiva, että tätä pääsee sitten niinku harjoittelemaankin aina. Ja tässä piti ampua noita kiviä jonkun verran niin kauan, kunnes tuo nyt vaan sattuu tuhoutumaan. Ja tässäkin on niinku, se mikä tässä tasossa on tosi ärsyttävää, niin ei saa pysyä paikoilla hetkenkään aikaa. Kiviin pitäisi onnistua toki tähtäämään, mutta sitten jos on liian pitkään paikoilla, niin ottaa ja kuolee tuohon tuon typerään laaserin. Tai mä en tiedä, onko tuo laaseri, mutta tuo säde, jota tuo kuitenkin heittelee. Nyt se löi tuolla. Mä luulisin, että seuraava alkaa olla viimeisiä, johon mun pitää osua noista. Nyt jos mä ammun tän, niin se kuolee, eikö vaan? Eikö vieläkään? Mä en muistanut, että tää bossi kestää näin paljon lyöntejä. Tai sitten tässä onkin oikeasti joku supersalainen tekniikka. Että se semmonen hauska juttu kommenttien kanssa, että Finn65 oli tässä kuvauksen aikana, tai siis sen jälkeen kun mä aloitin kuvauksen, niin oli kerennyt laittaa kommentin. Mun lempparitasoja tässä pelissä on ajotasot. Se on kiva, jos ne on jonkun mielestä parhaita. Mä oon ite vihannut niitä ajotasoja aina niin kuin melkein kaikkein eniten. Toki ne on, mä ymmärrän mikä niissä on kivaa, mutta... Mutta varsinkin niissä tuota backtrackkäämisvaiheessa ne ajotasot tulee olemaan todella ärsyttäviä ja aika syvältä. Ja tota, tää niinku iso alusta, jonka päällä tää kristallikallon valtakunta lepäsi, niin tämähän oli vaan joku UFOn nousemispaikka tai muuta vastaavaa. Tää on hyvin hämmentävä, siellä me nähdäänkin tommonen kristallikallon luuranko, joka nyt vaan mystisesti ampasee ilmaan. Ja nyt painovoima putosi normaaliksi ja muuta vastaavaa. Ja näin ollen me ollaan taidettu hei päästä koko kristallikallon valtakunta-episodi läpi, joka mikäli mie en ole ihan väärässä. Joo, kyllä. Nyt tulee taas tää congratulations, you have completed Kingdom of the Crystal Skull Part 3. Yes. Ja hei, 8.9% pelistä läpi, huikeaa. Me ollaan nyt päästy ensimmäinen tämmönen isompi kokonaisuus läpi, ja me voidaan lähteä seuraavaksi sitten pelailemaan muita maailmoja. Seuraavaksi meillä onkin sitten kadonneen aarteen metsästäjät vuorossa, mutta lähdetään tämän pariin sitten kuitenkin vasta ensi kerralla. Elikkä tässä välissä kiitti kovasti kaikille, että katsoitte tämän jakson LEGO Indiana Jones 2 läpipelouta. Jos piditte, niin muistakaa jättää videolle tykkäys, tilatkaa kanava, jos pidätte mun kanavan sisällöstä, ja jakakaa eteenpäin, jos teillä on kavereita, jotka voisivat myös olla kiinnostuneita mun videoista. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka, mie olin Lauri, me nähdään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!